Ponit kuitenkin asetetaan paremmuusjärjestykseen sijoittumisen mukaan ja luokan voittaja palkitaan limekulta ruusukkeella. Jokaisen rodun luokkien 1-6 luokkavoittajista valitaan lauantaina rodun paras nuori sekä Reserve Champion nuori. Jos rodun paras nuori ei ole Suomessa syntynyt, valitaan erikseen paras Suomessa syntynyt nuori. Lauantai-päivän päätteeksi jokaisen rodun parhaat ensimmäisellä palkinnolla palkitut Suomessa syntyneet nuoret kerääntyvät mittelemään koko näyttelyn parhaan Suomessa syntyneen nuoren palkinnosta. Paras Suomessa syntynyt nuori valitaan kaikkien tuomareiden antamien sijalukupisteiden perusteella ja pienimmän pistemäärän saanut poni on voittaja. Kaikkien rotujen ensimmäisellä palkinnolla palkitut rotunsa parhaat nuoret pääsevät jatkamaan kilpailuaan oman rotunsa vuoden voittajat kehään huomenna sunnuntaina.